mun ohjelma Elastinen Feat alkaa perjantaina 11. maaliskuuta. Älä skippaa, jos haluat nähdä, millaista oli olla eräjormana Lauri Tähkän opastuksessa. Niin, on justi, nyt on pesimäaika. Siellä voi olla joku, että sieltä voi tulla, mutta jos sulla on kännykkä, niin sä voit niinku, otat kuva ja katsotaan, mitä siellä on. Ei häiritä sen enempää. Tietenkään päällä. Eikä, siinä vaan. Noin, kato, hieno. Aika pitkää se oli, kato. Se oli pelkkä, se tunnistaa siitä, kun se viheltää siihen. Nyt sä voit ottaa kuvata. Mun ohjelma Elastinen Feat alkaa perjantaina 11. maaliskuuta. Älä skippaa, jos haluat nähdä, millaista oli olla eräjormana Lauri Tähkän opastuksessa. Niin, on justi, nyt on pesimäaika. Siellä voi olla joku, että sieltä voi tulla, mutta jos sulla on kännykkä, niin sä voit niinku, otat kuva. Noin, kato, hieno. Katsotaan, mitä siellä on. Ei häiritä sen enempää. Tietenkään päällä. Eikä, siinä vaan.